Imatran Etuaholasta lähes tiettömän tien päästä löytyy yritys, josta käsin tehdään painoaineistoa ympäri Suomen. Yrittäjä sivupainejainen Kirsi Pääskyvuori piileksii pienessä kammioksi kutsumassaan työhuoneessa tietokoneiden keskellä, jotka muistuttavat lentokoneen ohjaamoa kaikkine vilkkuvinen valoineen ja tasaisen hurinan säestämänä. Etätyön ilona voin pukeutua mukaviin vermeisiin, eli jumpsuitti on mulla vakiintunut viralliseksi työasuksi. Talvisin lisään siihen villasukat ja kesäisin duunaan paljailla varpailla. Näin ollen, kun vaatteet ei kiristä eikä purista, onkin siltä osin melko rento tunnelma. Nautin työstäni, mitä kiireempi, sen tehokkaammaksikin itseni tunnen. Jos sitä ylimääräistä aikaa jää, niin tutkailen keinoja tehostaa sitä tekemistä vielä hieman pidemmälle. Viime aikoina olen panostanut erilaisten piirtosoftien opetteluun. Piirtopädiähän käytän lähes päivittäin hyväkseni erilaisten grafiikoiden valmistamiseen. Piirtämisen ja teknisen osaamisen yhdistäminen erilaisissa taitotöissä on suorastaan intohimo. Teknisemmällä puolella taas nauhoitan erilaisia toimintoja sellaisten toistuvienkin työvaiheiden nopeuttamiseen ja etsin vaihtoehtoisia keinoja toteuttaa niitä tuttujakin toimintoja toisella tapaa. Sivupainejainen valmistaa noin 40 numeroa lehtiä vuosittain. Muutamia kirjoja, kuvastoja ja muita painotuotteita tasaisesti siinä sivussa. Joku lehti valmistuu parissa päivässä, johonkin voi mennä jopa viikkoja, riippuen aineiston määrästä ja mihin sivumäärään se kaikki pitää paikoittaa. Kuormitus asettuu enimmäkseen kevät- ja syksykaudelle, jolloin tehdään käytännössä 2 vuoroa koko ajan. Kesäaika on hiljaisempi, jolloin saa kerätä voimia syksyn työputkea varten. Mun mielestä tämä on aivan täydellistä. Ruuhkakausina saa uppoutua täysin kammion syövereihin, kun taas keskellä kauneinta kesää voi hyvällä omalla tunnolla lomailla. Usein tosin lomallakin suoritan erilaisia kursseja ja koulutuksia, joista voi olla vielä hyötyä. Tällä alallahan voi tai oikeastaan pitääkin päivittää osaamistaan ihan koko ajan. Ja se onkin yksi yrittäjyyden parhaista puolista. Saa itse valita mieleiset koulutukset ja sehän ei aina vieraan leivissä välttämättä onnistuisi. Yrittäjänä on siis 4. vuosi täynnä. Tälle alalle päädyin parikymppisenä nuorena lukuisten sattumien myötä. Sain oppisopimuspaikan Helsingistä ja siinä tähdättiin graafisen alan perustutkintoon. Aiempaa kokemusta mulla ei juurikaan ollut, mutta kymmensormijärjestelmä oli hallussa ja siihen aikaan se oli yksistään riittävä meriitti. Käsikirjoitukset, kun vielä tuli paljolti kirjoituskoneella kirjoitettuna liuskoina ja ne kaikki piti sitten latoa taitto-ohjelmia varten uudelleen. Graafinen ala koki juuri isoa mullistusta, kun sivun valmistaminen siirtyi kokonaan tietokonepohjaiseksi. Tulostettiin vielä filmejä, jotka käsiasemojat kokosivat arkeiksi, sekä tehtiin sinarivedoksia, eli valotettiin filmiarkit sellaiselle haisevalle kemialliselle paperille, josta asiakas pystyi arkit tarkistamaan ennen peltien valoittamista. Silloin puhuttiin rastereista, gray component replacementista ja vaikka mistä pisteen kasvusta. Hyvin nopeasti kyllä tajusin, että tällä alalla riittää paljon opittavaa. Pääsin näkemään muun muassa aitiopaikalta CTP-kehityksen eli suoraan pelille tulostamisen, joka oli iso askel eteenpäin. Oppisopimuksen jälkeen työsuhde vakinaistettiin. Ammattitutkintoihin valmentavat tuetut GRAM-koulutukset alkoivat osana graafisen teollisuuden rakennemuutosprojektia. Se tarkoitti sitä, että Kirsikin suoritti ammattitutkintoja työn ohessa. Siihen aikaan painopinnan valmistajan taitto ja kuvankäsittely olivat kokonaan omia tutkintojaan. Kirsi suoritti ne molemmat, koska intoa riitti. Sen jälkeen tarjottiin vielä mahdollisuutta osallistua mestaritutkintoon, ja näin reilun vuoden päästä juhlittiin uutta sivun valmistajamestaria. No, luulin, että nyt on kaikki opittu, mutta mitä vielä? Muutaman vuoden päästä löysin itseni audiovisuaalisen viestinnän ammattitutkintoa suorittamasta. Myöhemminkin täydesin pakettia erilaisilla media-alan ammattitutkintojen osilla, mutta enää en kyllä suorittanut koko tutkintoa, koska niitä oli jo niin paljon suoritettuna ennestäänkin. Paitsi jossakin kohtaa suoritin myös näyttötutkintomestarin kurssit, koska kiersin sivutoimisesti vastaanottamassa ammattitutkintoja ympäri Suomen. Se oli mielenkiintoista aikaa nähdä, minkä tasoisia osaajia alalle oli tulossa.
Näiden tutkintojen lisäksi on tietysti pitänyt käydä lukuisia lyhytkursseja muun muassa eri ohjelmista. Tämä työsuhde päättyi 2019 painotalon alasajoon. Siinä kohdin Kirsi oli jo muuttanut maalle ja siirtynyt kokonaan etätyöntekijäksi. Saman tien piti käytännössä päättää, jatkaako tällä alalla. Yrittäjyys alkoi ja Kehyn neuvojat tulivat tutuksi, koska sieltä sai monenlaista apua käytännön asioihin. TE-keskuksen järjestämä markkinoinnin ja mainonnan kurssi yrittäjille alkoi myös sopivassa saumassa, kun pohdittiin kaiken maailman liiketoimintasuunnitelmia. Kirsi aloitti varovasti kevyt yrittäjätittelillä, mutta hyvin pian, alle kuukaudessa, siirtyi toiminimiyrittäjäksi. Kevyt yrittäjyys oli kuitenkin liian ahdas raami. Yrittäjäksi siirtyminen hirvitti kyllä hieman, koska olin fyysisesti niin kaukana Etelä-Suomen asiakaskannasta. Mutta ne olivat jo onneksi tottuneet etänä tekemiseeni, ja kaikki silloiset lehtiasiakkaat jatkoivat kanssani oman yrityksen alla. Se oli oikein tärkeä runko ja oikeastaan ratkaisevakin sille, että yrittäjäksi rohkeni lähteä. Sitten minne lehtimäärät on vaan lisääntynyt. En oikeastaan mainosta missään, mutta yrityksen nimi Sivupainajainen tuntuu toimivan ainakin hakukoneessa melko hyvin, koska tarjouspyyntöjä tulee yleisimmin juuri nettisivujen kautta. Lehtipuolihan on kovin kilpailtua ja pitääkin olla erittäin tyytyväinen jo siihen, että pääsee ylipäätänsä tarjoamaan. Usein ne sisään tulevat lehdet ovatkin saaneet suosituksia joistakin aikaisemmista. Kustannuspuolella investoinnit rajoittuvat tietokoneisiin ja erilaisiin lisälaitteisiin. Alkuun pääsee jo melko pienelläkin summalla, mutta koneita on päivitettävä jatkuvasti ja joskushan niitä myös rikkoutuu. Viimeisimpänä uusittiin UPSI, joka tasaa virransyöttöä sähkökatkosten varalta. Vahinko kyllä, Aholassa sähkökatkos rimpsahtaa lähes viikoittain, eivätkä mitkään koneet sellaisesta pidä. Tähän oli hankittava jo hieman jalostuneempi malli, jolla sähköntuotto koneille saadaan varmasti tasaiseksi. Lisäksi oli siirryttävä nettiyhteydessä isompaan yritysliittymään. Kotiliittymällä kaistat eivät vaan riittäneet tiettyjen toimintojen vaatimiin tehoihin. Lisenssejä myös tarvitaan lukuisia määriä. Se, missä sitten säästän, on tämä kotitoimisto. Siinähän tulee muitakin etuja, kuten edellä mainitsemani mukavat virka-asut, mutta myös erittäin lyhyt työmatka. Tämä ei kuulemma sovi kaikille, mutta itse en ole löytänyt siitä vielä mitään negatiivista. Korkeintaan nämä meidän kissat aiheuttaa välillä ylimääräisiä sydämen tykytyksiä esimerkiksi hyppäämällä näppäimistölle. Mutta toisaalta niiden seura rauhoittaa ja tuo kodikasta tunnelmaa, mikä ulkoisista työpaikoista useimmiten puuttuu. En ole saanut vuosiin kaivata edes työkavereita, uppoudun kuitenkin niin syvästi töihin, etten kuule enkä näe mitä ympärillä tapahtuu. Lähes kaikki, mitä taitetaan, painetaan myös. Sivupainajainen ostaa vuosittain alihankkijoilta noin 70 000 eurolla erilaisia painopalveluja. Välillistä työllistämistä siis tapahtuu. Suunnitelmissa ei ole työllistää omia työntekijöitä. Hankaluutta työllistämiseen tulisi toimialan kausiluontoisuudesta. Koko vuodelle ei olisi tasaista kuormitusta. Lisäksi tuppaan olemaan vähän lehtimustasukkainen. Tahtoisin kuitenkin itse tehdä kaikki päätökset ja suunnittelun. Alkuvaiheessa kyllä haaveilin sivupainajaisen laajennusta myös nettipainajaiseksi, mutta koska se oma aika on rajallinen ja suurimman osan vuodesta on lehdissä kiinni, niin jätin tuon haaveen suosiolla hautumaan. Nettipuoli on myös ihan kokonaan oma osaamisalueensa ja ainakaan nyt aika ei riitä sen oppimiseen riittävän syvällisesti. Pienempiä sivustoja on kyllä toteuttanut niin sanotusti täytetyönä, mutta niitä otan vastaavasti osaamiseni rajoissa ja aikataulujen puitteissa. No, alalle löytyy kyllä koulutusta myös päiväopintoina. Oma kouluttautuminen on nyt sattumalta ollut kokonaan työohessa ja oppisopimusta voinkin suositella oikein hyväksi aluksi. Työ on täysin tietokoneella toteutettavaa, joten kiinnostus pitää olla jotakin sen suuntaista. Graafisella alalla mielestäni saa olla sopivassa suhteessa tekninen ja taiteellinen, tarvitsematta olla kuitenkaan mikään taiteilija. Taittajan silmähän kehittyy kyllä työn ohessa ihan luonnostaan.
Jos nyt jo harjoittelet taitto- ja grafiikkaohjelmia, kannattaa huomioida myös painoteknisiä asioita. Kaikkea kun ei vielä julkaista netistä, ainakaan pelkästään. Ja ohjelmistoistahan olisi osattava tai opeteltava vähintäänkin InDesign, Photoshop, Illustrator, Acrobat ja Microsoftin apuohjelmat, kuten Word, Excel ja PowerPoint. Nekin kuuluu ihan päivittäisiin työkaluihin. Tutki ainakin, miten toimii mastersivut ja layerit. Mitä tarvitsee tietää fonteista? Millainen leipäteksti on oikeasti luettavaa? Mieti väriharmonioita ja huomioi etenkin resoluutiot ja eri tallennusmuodot. Mitä ovat väriprofiilit? Miten yksittäinen väri käyttäytyy eri materiaaleilla? Tutki aineistoja Preflightilla. Luo painokelpoisia tiedostoja merkkeineen ja pliideineen. Mikä ero on nettiaineistoon verrattuna? Tutustu erilaisiin sidontatapoihin ja miten se vaikuttaa suunnitteluun. Selvitä tekijänoikeuslaki. Voitko hyödyntää ideoita, malleja tai valmista grafiikkaa? Sitä laadun tarkkailua pitää tehdä myös jälkikäteen, että vastaako se painojälki sitä, mitä pitää ja millä keinoin se varmistetaan sitten jo siinä taittovaiheessa. Jos päätät yrittää yrittäjänä, luo liiketoimintasuunnitelma, jossa mietit sen riittävän osaamisen, asiakashankinnan, hinnoittelun ja tarvittavat alihankintakontaktit. Kun nämä asiat saa selkokielisesti paperille, ne jäsentyy myös pääkopassa loogisemmin eikä aloittaminen ole ehkä niin pelottavaa. Voit keskittyä siihen kaikkeen muuhun mukavaan, mitä ruudulla voi tehdä.